Tutkinnan poikien mukaan uuri on poliisi. Joku tuttu vai? Raivi on pari liikkuvan poliisin ajalta. Oliko ne läheisiä? Ne oli kuin veljet. Tämä on henkilökohtaista. Siksi kukaan muu ei nappaa niitä nilkkiä kuin minä. Seis nytki, poliisi! Teillä on oikeus vaieta. Nilkkiä ei oo sen arvon. Laaksonen! Raivio! Toimistoon! Heti! Mitä helvettiä tuoli? Tuollaiset temput eivät kuulu poliisille. Etkä etenkään tälle asemalle. Tuollaista jätteestä saa muuten mitään irti. Minun asemallani poliisit käyttäytyvät. Muuten pormestari ripustaa minun perseeni ja teidän perseenne kaikki narulle kuivumaan. Tästä edes Laaksonen hoitaa kuulustelu ja sinä istut kiltisti paikallasi. Paskatista! Hei, kyllä mäkin haluaisin niitä tässä sen perkeleen. Tai sitä kuolleena ole meille mitään hyötyä. Pysyisipä ainakin yksi kuulusteluhuone puhtana paskasta. Ei se muuten kapuu. Hei kundit, saatiin just tää faksi Interpolilta. Se poju tuolla kuulusteluhuoneessa ei taida olla mikään pikkutekijä. Interpolin mukaan mies on kotoisin Puolasta. Täysin ammattilainen, niin kuin arvelimmekin. Kiertelee ympäri Eurooppaa ja hoitelee likaisia hommia suurista summista rahaa. Interpol kadotti hänen jälkeensä viime kuussa tsekeissä. Eikä miehestä ole mitään havaintoa ennen kuin te nappasitte hänet viime yönä. Tyyppi on saanut useita tilisiirtoja tässä kuussa tältä mieheltä. Vasili Romanov. Tunnetaan myös nimellä Iso Vasili. Suuruuden hullu huumetsaari, joka on muuttanut sukunimensäkin pönkittääkseen imagoaan näissä piireissä. Luulin, että Iso Vasili on pelkkä legenda. Ilmeisesti ei. Kiitos näistä, Harkikko. Lähdetäänpä katsomaan, mitä se polakki näistä tuu. Tämän kuulustelun ovelta. Perhana, miten hitossa pääsi asemalle? Vain yhdenlaiset ihmiset tappavat epäiltyä poliisiasemalla. Tarkoitatko sinä poliiseja? Tämä hylsy on poliisiaseesta. Tavallinen 9mm, mutta kannanmerkinnät paljastavat. Asemalla haisee mädältä ja haju ylös asti. Me emme voi luottaa enää kehenkään. Mitä hittoa me nyt tehdään?
Minä käyn menelläni hakemassa hieman tarvikkeita. Käy sinä sillä värin tarkistamassa Strömmin kämppä. Uskon, että hän tiesi jotain vaarallista ja on toivottavasti piilottanut jotain. Me olemme nyt yksin tämän jutun kanssa.